Me irtisanottiin vuokra-asunto, ostettiin paku, myytiin tavaroita ja nyt me remontoidaan pakettiautosta meille koti. Nyt kun paku on saatu kaiken rakentamisen jälkeen vielä siivottua kaikesta pölyistä ja rakennusliasta pois, niin nyt on sitten vuorossa vielä ihan viimeinen vaihe, eli kaikkien meidän tavaroiden läpikäynti ja pakkaaminen. Me ollaan vuosia sitten karsittu jo aika tarkkaan meidän tavarat vähän minimalistisempaa suuntaa. Ja sen lisäksi me myös nyt, kun me irtisanottiin meidän vuokra-asunto, niin samalla käytiin aika paljon läpi meidän tavaroita ja myytiin oikeastaan suurin osa. Ja meillä on oikeastaan ollut siitä lähtien kaikki meidän tavarat pahvilaatikoihin pakattuna. Ja nyt on tullut sitten aika viimeisen kerran käydä läpi ne, että mitä niistä lähtee pakuun mukaan ja mitä sitten talteen. Niin nyt me aiotaan käydä läpi meidän kaikki tavarat ja sillä tarkoituksella, että mitä oikeasti tarvii. Ja meillä on myös tärkeää, että pakussa on kaikille tavaroille omat paikat. Ja sitä varten me ollaan ostettu esim. Tommosia säilytyslaatikoita sinne meidän varastotilaan, että sinne pystyy hyvin järjestelemään tavaroita. Ja sen lisäksi osa menee sitten suoraan kaappeihin, niille tarkoitettuihin paikkoihin. Mä aiotaan käydä läpi nyt sitten kaikki noin meidän tavarat kategorisoittain, niin sitten näkee aina, että mitä niistä tarvii mukaan ja mitkä on sitten ihan turhia ja mitkä sitten talteen pistettäviä. Et siten on helpoin, kun näkee sit kaikki sen kategorian tavarat siinä silmien alla. Me on tehnyt aikaisemmin myös pakkauslistan automatkalle, ja se löytyy täältä YouTubesta. Ja me aiotaan nyt mukailla sitä itsekin, mutta siitä siellä löytyy tosi paljon infoa siitä, että mitä tarvii just esim. Ulkomaille automatkaillessa olla mukana. Niin me ei lähdetä nyt niitä toistamaan tällä videolla, vaan tällä videolla keskittää enemmänkin just elämän pakkaamiseen pieneen tilaan. Mutta nyt aloitetaan siis käymään ihan kategorioittain läpi näitä meidän laatikoita ja tavaroita. Täältä ensimmäisestä laatikosta paljastui nyt kaikkia keittiövälineitä ja ruoanlaittojuttuja. Ja ihan ehdottomasti meillä lähtee mukaan nämä meidän juomapullot. Minulla on tämmönen lasinen ja Simolla on tämmönen. Sitten pakun varustukseen tulee kuuluu ehdottomasti vähän kahvintekovälineistöä ja meidän tämmöiset kestomukit, jotka meillä on molemmilla. Ja sitten meidän kaikki ruoan säilytysastiat on lasisia. Me ollaan vuosien varrella ostettu näitä, niin näitä on kertynyt jo jonkin verran, niin meillä on vähän eri kokosta ja eri väristä. Ja nämä on kaikki aika pieniä, mutta tuolla toisessa laatikossa on vielä semmosia isompia. Niin me tykätään tosi paljon näistä. Niin näistä ei varmaan ihan kaikki lähde mukaan, mutta sopivan verran, mitä sitten mahtuu meidän kaappiin ja jääkaappiin vaihtelemaan. Sitten me aiotaan pakussakin varmaan säilöä ihan perus kahvinpuruja ja vehnäjauhoja ja muita, niin tämmöisiin säilytyspurkkeihin, lasisiin. Niin meillä on näitä ihan mausteillekin ja muille, niin varmaan nääkin lähtee vaan ihan tämmöisenä mukaan. Sitten täällä on vielä tämmönen termospullo, joka on kulkenut meidän mukana. Tässä pysyy niinku ruoka tosi kauan lämpöisenä. Jos sen pistää tänne lämpöisenä, niin se kestää monta tuntia. Niin tää lähtee varmaan mukaan nytkin, vaikka perusarjesta tätä ei ole tarvinnut niin paljon, mutta nyt tälle varmasti tulee käyttöön. Eli tästä laatikosta ainakin nyt näillä näkymin lähtee suurin osa ihan mukaan, niin minusta tuntuu, että me kannetaan suoraan vaan tässä laatikossa tonne pakulle nää ja pistetään suoraan kaappiin. Mutta pitää vielä vilkaista noin muut keittiöaiheiset laatikot, niin sieltä varmaan tulee mukaan tosiaan pari semmoista isompaa lasipurkkia ja sitten kaikki paistinpannut ja ruokailuvälineet ja vähän mukeja ja lautasia ja sitten vähän veitsiä ja mittoja ja leikkuulautoja ja kaiken maailman kapusteja ja muita, mutta keittiövälineet on varmaan aika selvä, että mitä tarvitaan mukaan, mutta sitten voi olla, että ajan myötä niissä etenkin tuntuu sit, että jotkut on turhia, mutta niitä on helppo sit myös karsia sit vähemmäksi. Sitten se meidän uuni, joka näkyy silloin, kun paistettiin joulutorttuja, niin silloin tommonen ihan oma erillinen säilytyslaatikko, niin se pystyy sitten matkaamaan siinä.
Me ostettiin tämmönen roudarin boksi tälle meidän uunille, koska se menee tänne takakonttiin, niin me haluttiin se kuitenkin suojata sille, että se ei mene rikki helposti. Niin me löydettiin tämmönen suht kevyt laatikko just oikeilla mitoilla, niin sen saa hyvin tänne suojattua tänne sisään. Sitten se ei haittaa, vaikka tää kolisisi tai tää liikkuisi, tai ei kyllä pitäisi liikkua mihinkään, mutta jos tähän osuu jotain, niin se suojaa sitä uunia. Sitten tämän päälle voi laittaa just tavaroita ja sitten jos tähän vaikka kaatuu joku osa sieltä takakontissa, niin se ei riko sitä uunia. Ja sitten sitä voi myös käyttää tässä päällä, sitä uunia. Voin nostaa sen tähän. Että se menee sut hyvin tähän. Ja tää nyt lähtee tästä meidän autoon. Sitten yksi iso kategoria on tietenkin vaatteet, ja ne meillä on ollut ihan tämmöisissä lentomatkalaukuissa nytte. Ja pakuun on tietenkin mukaan lähes täältä just paljon etenkin ulkoiluvaatteita ja urheiluvaatteita. Sitten on tietenkin ihan perus pyjamajuttuja ja sitten ihan perusvaatteita. Et varmaan muutamia farkkuja ja sitten vähän rennompia vaatteita myös. Sitten just ihan meidän perusvaatteita jonkun verran, että meillä on siellä pakussa siis siinä sängyn vieressä niinku 3 vaatekaappia, että periaatteessa on molemmille yhdet omat vaatekaapit ja sitten yksi yhteinen kaappi, mihin sitten tulee varmaan just pyyhkeitä ja petivaatteita ja muita, mutta sinnekin mahtuu tarvittaessa vaatteita lisää. Eli varmaan ensin nyt valitaan täältä semmosia suosikkeja ja kaikista monikäyttöisempiä vaatteita, mitkä hyvin yhdistyy toistensa kanssa mukaan ja sitten katsotaan minkä verran sahaa mahtuu sinne kaappiin. Ja meillä on siis tosiaan molemmilla aika lailla niinku yhden matkalaukun verran vaatteita, että minusta tuntuu, että me mennään näittenkin nyt suoraan vaan pakuun ja laitetaan vaatekaappiin suoraan tästä semmoset, mitkä lähtee mukaan. Ja samalla katsotaan sitten vielä vikan kerran, että olisiko näissä jotain vielä kirppiskasaan menevä. Ja sitten takit me ollaan ajateltu laittaa kokonaan sinne meidän ohjaamon ja asuintilan välisen väliseinän yllä olevan hattuhylly luukkuun. Et sinne saattaa saada aika hyvin kaikki meidän takit mahtumaan. Ja sitten kenkiä saa pistettyä esimerkiksi just sen meidän laajenevan sohvan sisälle. Ja sitten tietenkin varastoa, sit esim. Saappaita tai muita. Mutta yritetään just ottaa silleen hyvin yhdisteltäviä ja käytännöllisiä juttuja mukaan, mitkä on sitten erilaisia sääolosuhteisiin sopivia. Sitten varmaan joitakin vähän kesäisempiä ja juhlavaatteita mukaan, mutta sitten ihan niinku joku Simon puku tai minun jotain pidempiä mekkoja, niin ne jää varmaan sitten säilytykseen eikä lähde pakuun mukaan. Näiden kaikista paksuimpien ja tilaa vievien takkien suhteen me mietittiin, että miten me saataisiin ne kaikki mahtuu sinne hattuhyllylle. Mistä me päätettiin nyt testata näiden kaikista isoimpien takkien suhteen, että olisiko se hyvä, että ne pistäisi tämmöiseen tyhjöpakkauspussiin ja sitten imurilla imisi ne ilmat sieltä pois, niin ne mahtuisi tosi paljon pienempään tilaa. Mutta meillä on siis ikinä ennen testattu tämmöisiä ja me käytiin nyt ostamassa näitä. Me ostettiin 6 kappaletta ja nyt me just avattiin tää paketti, niin me huomattiin, että tässä on siis jo tää, mistä tää takki pistetään tänne. Mut sit tässä ei oo niinku semmoista läppää, mistä luulisi, että yleensä imetään imurilla ne ilmat. Että tässä ei niinku oo ollenkaan sitä kohtaa, mistä se tehtäisiin. Niin en tiedä, ostettiinko me jotain vääriä, että onko näistä jotain eri tavalla toimivia. Mutta me nyt ajateltiin kokeilla, että me pakataan toi takki tänne ja katsotaan, jos me saataisiin jotenkin sit tästä aukosta vaan imettyä ne ilmat pois. Kun tässä ei ole mitään ohjeitakaan mukana, niin tää on kyllä nyt vähän jännä, koska me on aina nähnyt, että on semmoinen läppä. Kokeillaan, josko me saatais nää toimimaan, niin ei tarvitsisi lähteä vaihtamaan sit näitä.
Niin tää on nyt tää minun tosi paksu talvitakki. Ja tää on niin tämmönen paksu, että tää vie ihan hullusti tilaa. Niin mä ajattelin nyt taitella sen näin. Ja sit jos sen sais sujautettua tänne. Nyt me saatiin tää pussi auki, niin nyt minä sujautan tän takin tänne. Mut sit pitäis nyt imeä siitä imujutusta ne ilmat pois. Niin nyt me ajateltiin tunkea se imuri tähän rakoon ja kokeilla, että auttaisiko se. Katsotaan mitä tästä tulee. Ja kyllä me ainakin jotenkuten onnistuttiin. Et kyllä täältä ihan selkeästi ilmat lähti ja tästä tuli pienempi. En tiedä sitten, että miten se eroaa siihen, mikä olisi semmoinen virallisen näköinen pussi, mutta kyllä tää toimii. Minusta tuntuu, että me laitetaan kaikista isoimmat takit näin. Niin sitten ne kaikki saa mahtua sinne yhteen tilaan. Sitten yksi iso kokonaisuus on tietenkin kaikki hygienia- ja kosmetiikkatuotteet. Ja niitä meillä lähtee pakuun just se perusmäärä, mitä tarvitaankin. Ja me ollaan ajateltu laittaa ne siihen keittiön alakaapin keskimmäiseen liukuvaan kaappiin, että se on semmoinen kapea kaappi, niin siihen varmaan just sit mahtuu tämmöisissä säilytyskoteloissa kaikki meidän tarvikkeet, että just kosmetiikkajutut ja kasvojen ja ihonhoitojutut ja hammastahnat ja lääkkeet ja saippuat ja kaikki sit niinku omiin koteloihinsa. Sitten just kaikki siivoamisjutut, niin me ollaan ottamassa ihan tää meidän imurin mukaan. Että tää on saatavissa tosi tämmöiseksi pienikokoiseksi, niin tää sopii sit pakunkin imurointiin ja saa helposti sit imuroitua. Ja sit muuten kaikki semmoset siivoamisjutut käydään aika lailla läpi sit vaan sieltä aikaisemmalta pakkausvideolistan pohjalta. Ja sit meillä on ihan tämmönen pyykkipussikin sitten erikseen meidän pyykeille mukana. Nyt pitää odottaa vaan, että saadaan kannettua noi pakun noi tavarat. Että on pitänyt jatkaa vähän hommia sen etuosahytin kanssa, niin et siinä riittänyt hommaa, jota voi kurkata Instagramin puolelta. Seuraavassa jaksossa pakkaaminen jatkuu. Muista tilata kanava, jotta pysyt mukana seikkailuissa.